In 2021, Finnish Green Educational Centre Visio explored the opportunities of urban gardening in adult education, supporting integration of migrants. Mä oon Laura ja mä olen ollut mukana rakentamassa tätä yhteisöllistä kaupunkiviljelmää, jota me kutsutaan kulttuurien puutarhaksi. The name of the project, Garden of Cultures, is a reference to the framework where the method was used, with an adult literacy training group consisting of third country nationals. Meidän ryhmä koostuu eri ikäisistä, eri taustoista, eri kansallisuuksista tulevista Suomeen muuttaneista. Viljely, se on aika semmoinen yhteinen kieli. Ja toki riippuen sääolosuhteista ja maaperästä, mutta jollain tavalla se on samanlaista kaikille. The Urban Gardening Project worked brilliantly as an educational project. Why? Well, first of all, it is so rewarding on many levels. Maaperän ja kasvien kanssa työskentely on myös tosi juurruttavaa ja se on myös palkitsevaa. Siinä kun näkee oman käden jäljen tosi konkreettisesti ja näkee myös sitä muutosta. Gardening is a subtle way to teach and learn about living conditions, environment and nature, but also allows linking language learning to an activity which the participants find meaningful. Selkeästi nautti paljon tästä projektista ja oli kyllä tosi innostunutta porukkaa. Gardening allows one to put many different skills and experiences to use. Tosi paljon tuli esiin erilaista osaamista, omista kotimaista ja joo, innostunutta meininkiä. Sibuli, tamatia. Katso, ihana, paljon. To take responsibility over one part of shared space and put your mark onto it is encouraging and empowering. Niin me rakennettiin meidän puutarha julkiseen tilaan. Se on tosi hyvä tapa ottaa osaa yhteiseen kaupunkitilaan. Gardening is a process that takes some time and engagement. Next up follows a description of the process. Vaikka sen itse puutarhan rakennukseen ei menisi niin paljon aikaa, niin on kuitenkin tärkeää huomioida se koko vuoden kierto. Esikasvatukset pitää usein, varsinkin pohjoisilla leveyspiireillä, niin aloittaa aika aikaisin. Siinä mukana tulee se suunnittelu, että mitä halutaan kasvattaa. Siihen julkiseen kaupunkitilaan. Siihen liittyy erilaisia lupajuttuja. Joo, sitten kevään edetessä rakentaminen. Kasvatuslaatikoita, erilaisia ehkä vertikaalisia rakennelmia. Joo, rakentaminen, istuttaminen. Kyllä siellä niin kuin ohikulkijat keräs myös aika paljon satoa. He oli varmaan semmoisia tyyppejä, ketkä sitten samalla myös kasteli sitä. Niin, onhan se aika voimaannuttavaa, että voi kerätä vaikka omaa satoa kaupungista. Ajattelin. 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 Ajattelin.
see the description of the video for more advice on how to kick off your own urban gardening project.